tollanenkin löytyi muuten. Siis tässä on nyt vähän vielä vikaa, mutta tota, mä luulen, että tän sais kuntoon. Mulle tulee niinku mieleen, että tässä olisi pelkästään toi. Ja niinku kuulette, niin sehän lähtee päälle. Itse mä voitais antaa sen olla päälle. Mikä täällä? Onks täällä joku kosteuden poisto? On. Tää varmaan saa. Siellä on kärpänen mennyt sinne talvehtimaan. Lähdään sille miinus 18, niin se siellä tarjailee. Tää on ongelma tässä. Tässä on jotain vikaa. No niin. Jotain. Jotain pientä sanomista siellä on. Missä täällä menee muuten nämä johdot, saatana? Mielenkiintoinen piirre muuten tällainen. Mut pyöriköhän siellä kompura? Mun mielestä se kyllä pyöri. Kyllä se varmaan pyörii siinä. Antaa sen olla siinä päällä ja katsotaan kohta jossain kohtaa, että mitä se tekee. Tää on kuitenkin. Mä meinasin tehdä sellaisen jutun, että mä otan ton naksuttavan elektronisen termarihuitsin vittuun tosta. Ja mä jostain. Tai täytyy nyt katsoa, että jos se olisi konkkavika tai joku ihan pikkunen, mutta ei tää niinku kauheasti tunnu totteleva mitään. Mutta mä mittasin sen verran, että kun kompura käy, niin tää ei niinku vittu vie juuri mitään. Tää ei vie juuri mitään, saatana tota. Se alkoi jo muuten tuolta kylmenee. Tää ei vie juuri mitään sähköä, tää vie 100 wattia vähän alle. Ja kun eriste on tätä rataa täällä, niin se ei niinku saatana kovin paljon sitä sähköä vie. Tilaahan tää nyt saatana tietysti tässä vie, että mitenköhän tän nyt toteuttais? Ottaisko tän? Mä oon siis täällä omassa kämpässäni. Että ottaisko ton pakastimen tonne ihan kulmaa ja sit sinne hylly tonne ylös ja tohon viereen sitten joku vaatekaappi. Muutahan tähän ei sit oikein tarvita. Tää tästä ylös ja tohon pien pulmasohvan tapainen juttu. Mun vaatteethan on nyt siinä. Datausnurkka ja sänky ja sinne ylös vielä helvetisti hyllyy, niin tohonkin voisi laittaa oikeasti tämän koko alueen hyllyttää kokonaan ylös, niin tästä tulee tosi hyvä juttu. Mun pitäisi saada jotain kukkasia kasvamaan. Mä haluaisin nyt kerrankin tänne jotain sellaista niin kuin kodin tuntua. Verhoja pitäisi löytää. Mulle voisi lahjoittaa jotkut kukkaisverhot tai jotain muumiverhot tai jotkut tällaiset vihreät, sellaiset jotkut kivan väriset, mukavan väriset, sellaiset hienot. Ehkä karvaset tällaiset törvelöt tänne roikkumaan tai jotain. Tästä tehdään kuulkaa semmonen loossi, että oksat pois, tuolla on vielä tilaa ja tälleen. Ja sitten jos niinku tuntuu, että hernekeitto ei lämpene, niin siitä vaan priimusta kehii. Joo, tällaista. Tänään. Mä jatkan säätöä. Mä heräsin justiinsa. Vittu, nää on sekasin nää mun päivät kyllä valitettavasti tässä. Miks tää on muuten näin vinossa tässä? No, se kai kuuluu sit olla vähän. Vittu, täältä tulee tää läpi. Näit pitäis saada vähän jotenkin. Siinä on tullut ruuvi läpi jostain. En tiedä mistä. Mutta hyvin maistui taas, kuulkaas ihmiset unet. Ette tiedäkään, miten hyvää teki. Hyvältä tuntui peti.